Mistä tässä oikeastaan niin on kyse? Neiti on hyvä vaaja, nousee kyytiin. Siellä on champagneatkin kylmässä. Mä suosittelisin tätä kyytiä. Skumppa ei oo, mut hevosen nimi on Jalle ja sille vaan tää omenat. Mulla on varaus stadin parhaimpaa raflaa. Ja siellä on myös oma kabinetti. Eiköhän ajelu ympäri kaupungin voi toihin nihkeen kabinettiin. Mikäs ihmeen sirkus täällä on menossa? Isä, se ei varmaan kuulu meille. Onks tässä kysymys kilpakosinnasta vai? Tehän ootte niinku taistelevat metsä. Nyt kun ois kamerani. Isä! No joo joo, mennään. Sulla sitä on varaa valita. Te olette molemmat ihan sekaisin. Ei oo totta. Skäbä. Siis mitä tiedättekö tätä? Noniin, niin se on joku ihan mainstream. Toi Peitsamo ja hipsteri nähnykkää. Ja mä oon kutsunut Sannia sinne keikalle. Kaikki menee taas ihan pieleen. On nyt hiljaa, tajut sä et voi olla Iidan faija. Häh? Siis eikö mä aikaisin mietitty jotain Pekkaa? Joo, mut siinä taskissa antamassa listassa oli joku skäbäkin. Meikin vaihdettu sinne asti, kun Iida halusi lopettaa etsinnät. Hei, onks mus yhtään samaa näköä kuin tossa? Ehkä vähän. Leuka saattaa olla. Ja nythän te sit pääsitte sinne keikalle. Ja sä saat jeesaa mua. Kysy, että saat vetää ihan omat setit, Iida tarvii mua vähän enemmän. Ja hei, mäkään kysyn Heidiltä, tietääks tosta mitään. Mä menen. Etteikö tolla jossain kestopihallessa? No kyllä mä osaan käyttäytyä kuin pakko. Mutta itsehän sä kehotit mua keskittymään tähän säätiöön täysin. Ja sun tarkoitus taaskin on vaan saada mun ajatukset pois kuolemasta. Ei. Ei mulla ole sun projektia vastaan yhtään mitään. Mä ajattelin vaan, että voisiko sitä pyörittää vähän pienemmin. Mutta Liisa on ansainnut kaiken tämän. Liisan nimi, se jää vielä historiaa. Terve. Pitkästä aikaa. Terve. Oikeassa oot, Helena. Pitkästä aikaa mä koen olevani terve. Ootko sä ollut sairaana? No kävin aika lähellä rajaa. Syöpä meinas viedä, vaan eipä onnistunut. Mitä? Miksi et sä oo kertonut mulle mitään? Isä on toipunut jo lähes täysin. Mutta Helena, ei, sä voisit tulla tänään illalla käymään mun luona, niin mä kerron sulle koko tarina. Ja saan sut vakuuttuneeksi siitä, että vaaraa ei ole ja että Ismo Laitela se taas porskuttaa. Sä voit lähteä. Tää kyyti on peruttu. Kiitos. Tossa vähän ekstraa. Osta Jallulle vai komppoja. Ja annan oikeus maistua. Kiitos. Miten sä satuitkin paikalle just sopivasti samoissa aikeissa? Mä kuulin sun limusiinitilauksen. Luulisit, että mä annan sulle sellaisen tilaisuuden. Ja sun vastaus oli joku vanha kaakki. Ei näyttänyt paljon toimiva. No mut hei. Toi sun peltilehmähän toimii ihan sairaan hyvin. Tässä sitä taas ollaan. Ihan niinku kaks kakaraa, jolta olis tikkarit viety. On tän olo touhu. Kenen syytä kaikki? Katariina. Miten me vajottiin näin alas? No niinpä. Itse asiassa käypä oikein myös Simo Kärnä. Niin, Heidi sanoi. Sitten mä löysin se kiikkamien sivut. Löytyykö sieltä esittelyjä? Ja parempaa, täällä on sen tekemä biisi. Kaksi huonetta ja heittiä. No, mitäs pidät? Aika persoonallista.
nyt että pysty kuuntelemaan ainakaan selvinpäin. Siis, mikä sammunut elämäni valo? Mitä kuraa tää on? Musta noin sanat oli ihan koskettavia. Mieti sitä tyhjää lastenhuonetta, jos siltä on kuollut lapsi. Tuos biisissä toi äijä kyllä kattoi sinne lastenhuoneeseen ja sieltä vastakkaisin talon ikkunasta. Mikä tarkoittaa, että se on lähtenyt sieltä? Niin kuin mun isä. Ja se saattaa kaivata mua niin kuin tuossa laulussa. Musta tuntuu, että tämä mysteeri alkaa selviämään. No toivottavasti sä oot oikeassa. Moi. Moi. Onks Sanni kotona? Ei, se lähti Helsinkiin johonkin keikalle. Hyvä. Mulla on kahden keskistä asiaa. Tää oli tämän päivän lehdessä. Eihän tässä ole kuin mun entinen nimeni. No luojan kiitos, se ei laittanut sun kuvaa siihen. Mua pelottaa, että tää salailujuttu ei pääty hyvin. Miten niin? Isä suunnittelee mahdollisimman suurta näkyvyyttä tälle säätiöllensä. Se varmaan itkee joka ainoalle medialle tarinaa syöpään kuolleesta vaimosta. Kukaan ei tunnista mua siitä tarinasta. No ehkä ei. Isä vaan käy jotenkin surku. Se ei varmaan pääse susta koskaan yli, kun se palvoo sua sen säätiönsä kautta. Olis pitänyt torpata koko juttu alun perinkin. Annetaan sen rauhassa touhutaan. Alkuinnon jälkeen se varmasti rauhoittuu. Ne pikkuhiljaa unohtaa myös mut. Kysyi aina samalla tavalla. Mut siis sä pöet kysyit. Ihan hyvin. Mä kuuntelin vaan musiikkia koko matka. Mäkin muuten löysin aika siistin indie-bändin. Ajaa. Minkä nimi se? Semmoinen kuin Apple Trees. Satun löytää, kun katsoin, mitä ne siellä nykis kuuntelee. Tähän on jotain räppiä. Siis ei, Janne on varmaan ladannut tänne jotain. Täyttä sontaa. Saanko me tehdä yhden jutun? Sulla on nyt mun numero. Voit sit soittaa, jos mua ei näe Facebookissa. Hei, mennään! Mä arvaan. Niko on tilannut talon katolle helikopterin ja Jiri tarjoaa kyydin kuumailmapallolla. Mä kun pidin teitä molempia aikuisina miehinä, jotka ei alentuisi tämmöiseen lapselliseen kilpakosintaan. Sä tämän peli aloitit. Sulla on ilta asti aikaa päättää, kumman sä meistä haluut. Tää on mun kantis. Ei liian suosittu ja ihan sopivalle etäisyydelle. Hämeenlinnassa kaikille keikalle ikärajattu. Oho. Oi, sori. Mä käyn äkkiä hakemaan paperi. Hei, anna olla. Limuahan se vaan on. No, kohta näet heittiön livenä. Jännittääks? No arvaa. Ihan sikona. No, mut hyvin se menee. Mut hei, käydäks juttaa meidän hipsterikaksikkoon? No mikäs meininki täällä on? Aika kostee. Niin, siis mä vahingossa lääkityin limusan. Tietysti. Mut ei sille. On munkin vähän märän päivästä täällä messissä. Tää tänne saa tuoda omia juomia. No voi itku, mitä jos vaikka pikku riski? Mä voin ottaa. Okei. Okay. Siinä. Onks kaikki mimmit Hämeenlinnassa tällaisia?
Kelpaaks? Kiitti. Nyt me taalas me ollaan oikeassa paikassa. Nyt meidän pitäisi varmaan mennä vähän juttelemaan. Yritätkö tahallaan pilaa mun treffit? Sun muija viihtyy tuolla kuin mummo bingossa. Nyt bingosta saas vaan bissejä. No sun bissen takia me saadaan tänne vielä porttarit. Rauhoitu nyt, kukaan muija ei tykkää tuollaisista nipottajista. Edes Sanni. Ja mä kun luulin, että me ei olla tavattu mun kiireiden takia. Ja sä ootkin ollut sairaalassa. No joo, niitä sairaalan seiniä, niitä tuli tuijoteltua. Ja voin sanoa sulle, että ei tuu kyllä yhtään ikävä. Tuntuu niin pahalta, kun mä en huomannut mitään. Hiustamme kaksi. Elena, ei. Sä et saa syyttää yhtään itseäsi. Mä itse halusin, että tästä mun sairaudesta ei tiedä kukaan. Ja siitä meidän yhteisestä yöstä, niin sehän oli vaan sellainen virkistävä tuulahdus tämän sorran keskellä. Sä olit tietenkin silloin jo sairas. On varmaan ollut hirveän raskasta kantaa tuollaista salaisuutta yksin. No Kalle sai tietää tästä mun sairaudesta ja oli siitä asti mun tukena ja rinnalla. Enkä mä halunnut vaivata teitä kaikkia. Vaikka kyllähän tää mun elämä välillä aika hullun myllyä on ollut. Mitä hoitajaksi sä tarkoitat? Niitäkin. Mä sain verenmyrkytyksen ja pyörtyä kupsarin keskelle katua. Ja sitten kun mä olin niissä kantasoluhoidoissa, niin mä sain keuhkokuumeen, vaikka olin eristyksissä. Ei, herran tähde. Siinä oltiin pari kertaa aika lähellä kuolemaa. Pahinta, Elena. Pahinta oli se, että mulla alkoi viirata täällä. Millä tavalla? Mä kuvittelin, että Liisa, siis entinen vaimo, on elossa. Eikö hän kuullut syöpää? Mutta mun harhoissa hän eli. Ja kun mun kuntoni siitä vähän tokeni, niin mä lähdin etsimään Liisaa Hämeenlinnasta. Miksi ihmeessä sieltä? No yksi hoitaja sanoi, että se naapurissa asuu ihan Liisan näköinen henkilö. Siitähän mä sain lisää vettä myllyyn. Putkaanhan se reissu päättyi. No, ei mikään ihme. Tällainen zombi menee soittelemaan täysin tuntemattoman ihmisen ovikelloa sairaalan pyjamassa. Kaiken tuon sun kokemas jälkeen, niin ei toi ole mikään ihme. Kun ihminen on lähellä kuolemaa, niin sitä kai alkaa uskomaan ihmeisiin. Sen keikka olisi pitänyt alkaa. No, mutta starat on tollasia, ne antaa aina odottaa itsensä. Ensikäpä ei taida olla hirveän suosittu. Mutta ei sillä ole mitään väliä, kun mä vaan löytäisin mun isäni. Se olisi kyllä siistiä, jos sun faija olisi muusikko. Vaikka ne biisit nyt onkin mitä on, mutta kuitenkin. No ei nyt niin hirveet ollut. Mietit, että mä voisin joskus päästä sen mukaan keikkamatkaan. Aha, täällä on näkään puhunut sut yli taas limulinjalle. Mut ei se mitään. Mulla on ratkaisu tähänkin. Ja se näyttää tältä. Ei paha peke se. Anna nyt olla. No, mitä sä Melina, saako olla? Ei kiitti, ota itsellesi vaan. Mulla on omakin mukana. Mehän lennetään pihalle, jos toi näkee. No sit lennetään. Pidetään nyt ainakin hauskaa siihen asti. Eiku siis, Iida, anna tässä ajattelen. Tän illan esiintyjä saattaa olla sen faija. Ei se ole varmaa, mutta kohta se ehkä selviää. Anna mä tarkistan. Sulle oli tarjolla limusiinikyytiä ja hevosajelua. Ja sä kieltäydyt. Hei, se ei ollut mitenkään hienoa. Se oli noloa ja kiusallista. Sitä paitsi Ismo ja Kallekin tuli vielä siihen pirmuilleen. Jiri ja Niko taitaa olla aika epätoivoisia. No joo. Sitten ne tuli vielä mun ovelle vaatimaan, että mun pitäisi päättää iltaan mennessä, kumman mä niistä haluan. Se voisi helpottaa sunkin elämää. Mä oon ainakin iloinen, että me ei jäänyt arpoa Lari ja Miskan välillä.
Mutta jos et rakasta kumpaakaan tarpeeksi, niin tollainen päätös voi olla aika vaikea tehdä. No, ei tässä nyt ihan siitä ole kyse. Jahas. Sit sä varmaan tiedät, mitä tehdä. Kyllä mä taidan tietää, joo. No, otinkin jo sua. Ai joo. Jaksa keikka alkoi? Mä tiedän, miksi sä pyysit mut tänne. Eikö se ollu minkään skäpän takia? Sehän on joku suomirokkari. No, oot säkin kiinnostunut musta? Arvaa. Vähän. Tai ehkä vähän enemmän. No nyt alkaa lämmetä. No en mä kyllä ajattele, että me niinku... Ujostuttaaks vaan? Ei tietenkään. Ei se haittaa. Se vaan söpöö. Niin. Sellaista se on, kun ihminen joutuu rankkoihin hoitoihin. Ei kestä pää. Mutta toisaalta ilman tätä mun sairastumista, mä en olisi keksinyt perustaa tätä syöpäsäätiöä. Se on hieno teko. Kunhan muistat, että sun vaimos on silti poissa. Mä oon ihan tässä maailmassa. Isän hyvän tekeväisyys into taisi yllättää sut. Ismo osasi olla välillä tosi hankala ja itsekäs. On siinä aina ollut se herkempikin puoli. Se jo oma aikanaan rakastuina. Kaipaat sä isää? Sillä on aina ollut paikka mun sydämessä. Kaikkien vuoksi mun on jätettävä Ismo taakseen lopullisesti. Ihana nähdä, että sä oot kaiken jälkeen noin hyvässä kunnossa. Ja vielä valmis auttamaan muita. Mä tosiaan toivon, että musta olisi jotain apua toisille syövän uhreille. Mutta menneisyys, se mun täytyy jättää nyt taakseni. On olemassa eräs paikka, jossa mä voin hyvästellä muistat sun isästäsi. On vaan olemassa yksi paikka, jossa mä voin jättää Liisalle lopulliset hyvästi. Skäpä ei vieläkään näy. No näin paljon myöhässä ei ole enää mitenkään siistiä. No mitä jos sen keikka on peruttu? Sitten mitä kysyt tuolta, mikä puolella näyttää? Hei, nyt se tulee. Mitä mä teen? Mitä jos se tunnistaa? Joo, no sehän tässä on tarkoituskin. No niin kai. Onko se kännissä? No, tuommoisiin olisi tarvittu. Kyllä se varmaan osaa settinsä. Hyvää iltaa, ladies and gentlemen. Pahoittelut pienet myöhästymisestä, mut syyttäkää henkilökuntaa. Skäbän Raideris ei todellakaan lukenut pillimehua, vaan ihan muunlaisia mehuja niinku pil... No, äijät tietää mistä Skäbä puhuu. Rock and roll forever! Älä välitä. Se on varmaan osa showta. Ihan sama. Ja tollanen luuseri voi olla mun isä.